fiiliksellä. Jees. Katot jalkatilä. Topo joutuu ostamaan taksilippua. Hei. Mitä täältä löytyy? On sulla korvat ollut kauan? Onko kahdet? Ei. Mä en lainaa sulle kynää. Päästiin Kambaksaan. Täällä on samanlainen keli, lämmin. Kello on jo reilusti. Ruvetaan taksia tossa ihmettelee. Tietysti täällä on Burger King edelleen. Pizzaa ja... Sitten lähdetään kattoo hotelliin. Noni. Grillitopo, morjesta, iltaa, aamuyötä, päivää, huomenta, vihdoinkin päästiin tänne. Aika pitkä päivä siitä tuli, kello on nyt vähän yli puolen yöä ja lähdettiin siinä 11. Yssi heräsi saatana kukolauluaikaa. Ja... Kyllä tää huone nyt aika, sanotaan, ihan ok. Smegin jääkaappi, ei ollut kun oli HCK. Aika samantyyppinen. Siistin näköinen. Toiletti. Tota view. Tietysti tää on 20. kerros, eli näkee joka huoneen. Vittu, krabimesta tuli kiinni. Tiin vähän tosta jogurttia ja nuudelikuppia, niin saa jotain syötyä vielä sen, kun menee maalle. Huomenna on tiukka päivä. Palataan. Täällä se maestro on aamupalalla. Millä fiiliksillä? Ihan saatana komeet. Näistähän voittaa uusia kaljoja aina. Periaatteessa on loputon kierre. Tuli. Meillä oli ohjelmassa. S21. Tuossa vähän ladattiin akkuja, nukuttiin vähän pidempään. Oli eilen sen verran tiukka päivä. Sitten käydään varmaan tuo ehkä vähän. Katsotaan viimeksi GoPro videolla. Ja nyt ruvetaan siitä rikki. Yes. Kato vielä, onko mulla avaimet tuossa messissä. Sinä pitää sitä nannia painaa sitä. Siitä. Syyke kamera. Vuoninga. Niin, katos mulla. Muuttuu 13 ja 14 kerroksista. Suspicious. John Malkovich asuu niissä. Tässä hotellissa kuvattu. Joo. Being Grillitopovich. Hello. Tää on niin korkealla, että mennään lujaa. Tää ei kovalla korvakin tossa välissä. Ja sitten. Onko tästä heti vaan joku? Mennäs tonne. Tuolla näyttäis olevan tommonen kärsinän näköinen näin. Tässä tää on oikealla oleva. Herätä. Hello. Hi. Yeah. How did you go? S21. How much? Yeah, no, we don't need tour. We just go there. No. S21. S21 and then here? No. No. Not today. Not today. What? I've been but there. Today we go at okay then. No. Yeah? No. Only S21. Yeah, okay. How much? And go and back? No. No, just that. One way. Yeah. 50,000. How much? 50,000. No, too much. $2. I can give you 10,000. And it's good money, I know. City last. No. We won't. Okay. 10,000. Okay, we walk then. Okay. Okay. Okay, honey. You angry with me? Yeah, I've been here before. Okay. Okay. I used to go.
I have a picture. You see the picture when you go. Yeah, yeah. My friend can check here. Yeah. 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 Oh my yeah, yeah. And then here? No. Not today. Not today. Tomorrow, okay? Maybe. Tomorrow, maybe. Let's see. Yes. But let's go now that we have time. Ei se nähdä käymään. Kapee tukki. Mistä tää toinen mestä mä koli toi? Tää on Killing Field. Okei. Okay. Sinne on pitempi matka. Sinne ei kannata tuktukilla mennä, kun sinne on suu hiekkaa täynnä, jos sinne tota... Just. Mä muuttunut nää maisemat viime kerralta, tai ei viime kerralta, mutta silloin aiemmin, kun ei paljon näkynyt silloin näitä Mustangeja, tossa yks Ferrarikin pyörii. Muuten olisi läskit lyllertänyt, mutta herättiin niin myöhään, että... Niin. Nyt käytetään sitä saatana taksia. No nyt sä oot iso poika, niin sä voit ottaa sitten. Sä voit ottaa rahaa sitten tuolla. Tää 500 jo. 5 000. 5 000. Taas on uusi saatana raha. Riel. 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 Piip. Pitääkö antaa tällä? Siinäkin on jo niinku puolet liikaa tästä, mutta tosta. Oliko 4000 rieliä on nyt sitten dollari? Siinä olisi business tarjolla sulle, tossa olisi tommonen jäätelökioskin myyjä. Kato, grillijäätelö morjes. No liikenne, täällä on vähän rauhallisempaa taas. Oh. Esimerkiksi Ho Chi Minhissä tai Bangkokissa. Nyt on tää silti aika helkkarin iso paikka. Cambodia, Cambodia. Silejä ainakin näytti olevan siinä ja sitten jotain pähkinän tyylisiä. Paikalliset on ihan helvetin mukavaa ja tilastoista. Kyllä on huomannut etukäteen. Muutama on vasta kosketuspinta ollut. Kaikki hymyilee. Tää on kyllä ihan jää. Yeah, WhatsApp this number. Okay. Bonjour. Okay. Akun Charan. Akun. You can call me tomorrow. Akun. Dual slang. Kirjoitusleirihän tää on. Sanotaan, että nyt laitetaan se hymy perseen. En tiedä mitä odottaa. Mennään ostaa liput tosta ja lähdetään kattoo. Yksi audio ja yksi video. One with audio and one without audio. Okei, sitten lähdetään. Okei, eli tästä nyt ilmeisesti saatiin sitten tämmönen tourisetti, missä kerrotaan mitä täällä tapahtuu. Kyllä, audio tour. Tiivistettynä tää on niinku Punakmeerien kirjoituskeskus, mikä rakennettiin tämmöseen vanhaan kouluun. Käydään katsomaan mitä kaikkea täällä on tehty. Joo, eli tää on 3. kerroksessa. Kuulusteluhuoneita. Tässä annettiin sähköä sitten näillä. Niin sanottu fiksut ihmiset. Lääkärit ja insinöörit. Moni kuoli täällä, mutta sitten nämä niin kuolemanleirit oli vielä erikseen, minkä täältä vietiin sitten suurin osa. Sitten tosiaan tuossa noin ylhäällä näkyvät ilmareijat on tukittu umpeen, että täällä on ollut sitten mahdollisimman tukalat oltavat kirjaimellisesti. Ei vittu. Miettii, että tämä on ollut entinen koulu, missä on niin kuin lapset leikkineet. Kaunis paikka myös. Niin kuin tuossa näkyy, niin vaan tommosia jumppataiteitakin. Joo. Tää on ollut koulu. Tää seuraava on ihan käsittämättä. Gallows. Eli porukkaa tossa niin kuin näkyy, niin...
sidottiin tuolla kädet selän taa ja nostettiin tuosta köydellä tuohon ylös. Roikutettiin niin kauan, että taju lähtee. Ja sitten kun lähti taju, noin pöntöt, niin se oli paskaa ja kusta ja likavettä. Kuvotettiin pää edellä sinne sillä. Taas tulee taju ja nostettiin takaisin ylös. Aika rohea tota noin. Kirjoitustie. Kaveri, ketä on syyllinen tähän kaikkeen. Polpot. Sitten ilmeistä näkee, että on tiennyt jo aika pitkälti. Parikymppisiä ja niitä nuorempia. Tässä on kuva vuodelta 75, kun polkut saapuu Phnom Penhiin ja ihmiset taputellen otti ne vastaan. Kolmessa päivässä koko kaupunki tuli. 1975, mieti se on niin. Ei siitä mitään. Ihan just. Siinä on yksi tommonen sääntö, mitä näillä oli, että you must answer accordingly to my questions, don't hurt anyway. Näillähän oli sääntönä myös, että jos itkee tai huutaa, kun kidutetaan, niin siitä tuli lisärangaistuksena kidutusta. Niin on äiti vauva sylissä. Jäätävä. Oloko tietää, mitä täällä on tapahtunut, vaikka täällä on niinku sairaankaunis puutarha ja vangopuita ja ohvokset siinä kuvastaan. Kuvastaa. Sen tiedä semmonen. Aika. Tälle luokkahuoneeseen tämmösiä pienempiä sellejä, mihin on tunnettu porukkaa. Niitä on haettu tähän tuolla kiduttavaksi. Parhaimmillaan 3 kertaa päivässä. Siinä kun odottelet, kuulet kun joku huutaa tuo pihalla. Thank you.
tuommoista kattoropellia heilumassa. Täällä on ollut kuuma ja en tiedä mikä tää on, mutta tää on tämmönen ahdistus. Leijuu ilmassa. Näillähän ei ollut nimiä sitten enää, että ne oli vaan numeroita. Siitä kun lapsiin ei käytetty luoteja, vaan ne yleensä äitiensä edessä tolleen puutavasti jälkeen puoliaksi. Siinä taitaa olla se alkuperäinen sääntötaulu tuossa. Kauhean toi viimeinen sääntö, että jos ei niinku tarkalleen noita sääntöjä, yläolevia sääntöjä noudata, niin siitä tulee paljon ruoskaniskuja tai sähkö. Sokkeja ja jokaisesta niinku väärinteosta niin joko 10 ruoskaa tai sitten 5 sokkia. Tuntii tähän vähän apelleja. Pureskelee mitä tässä nähtiin. Ja aika tyhjä olla. Silloin kun nämä tapottu nämä hommat, niin tää haluttiin pitää tällä ja näyttää ihmisille, että mitä täällä oikeasti tapahtuu. Tapahtuisi uudestaan. Kyllä on raaka eläin. Toi mitä nyt sitten? Tää tuossa aineistona. Itse on historiallisesti pitää nyt. Mitä tää itse kuvittelee, mitä on tapahtunut. Saatte vähän selkeämpää kuvaa. Jos tulette käymään, niin tää on ilmeisesti vähän niin kuin semmonen velvoite. S21:ssä saa vähän perspektiiviä, mitä tää maassa on tapahtunut. Mitä nämä jutut on ollut? Eikä siitä ole tosiaan niin ihan hirveästi aikaa. Tyhjä olo. Jääkahvilla ja ajatuksia vähän sinne.
joku on hyvä, niin tää kahvi. Sulla moi! Siinä on noita Honda Dreameja, siinä on niinku Beyond Luxury lukee niissä, se on. Sieltä kultakalan bussi edellä. Mä en ota. Ui! Langa. Se oli toi limusiini. Tänään tossa kaupan kautta hakee vähän vettä. Mitäs täällä? Sillä saa uuden kaljan. Katsotaan. Siinä on teidän mestari tuli varaa hissin päälle. Muuten hyvä ilmastoitu hissi. Käveltiin sitten Hotskalle otettiin siinä jääkaapit, oli pakko vähän ottaa happea sen leirihommeen jälkeen, kidutusleiri. Se oli tosiaan, se oli siis, toi oli kidutusleiri, ja sitten sieltä lähdettiin porukkaan Killing Fields, sanotaan semmoinen tuhoamisleiri. Siellä ne sitten tapettiin. Niitä kiduttajia, ketä siellä oli, niin nykypäivänäkin asustelee täällä, ja niistä suurin osa jäi ihan tuomittamatta, niin ettei ole saanut mitään. Täällä niitä ne on edelleen. Ja sitten se polpotti, se nimi. Polpotti on se pääjä, niin ei mitään, ei saanut mitään. Oli vaan vapaana miehenä. Oliko se viimeinen haastattelu, missä oli sanonut, että hän ei kadu mitään. Se oli siinä. Kuoli vapaana miehenä. Sen verran kuuma päivä ja rapee kierros, niin pakko tästä varmaan lähtee uimaan, että vähän vilmoittelee. Vähän raikastaa fiilistä ja mieltä päiväretkä jää. Vähän on kaupunki kasvanut viime näkymä. Joo, kuulemma. No niin, siinä käytiin vähän vilvottelemaan ja aurinkotasku aika kivasti näkyy tuo. Lähdetään sitten takaisin huoneeseen päin. Tuntelit on vähän tämmöistä. Onko siellä tohvelisankaa? Tohvelikoko. Se on regime. Dörje. Blitzik. Nakka på dörje. Jag tänker ett parti. Sitä hymyä, kyllä se melkein rinkit takas. Se olisi aika kivaa ulkopöytää. Mennään sinne.
Kerrotaanko se nyt se iso uutinen, että... Mä oon raskaan. Me ostettiin pankki. Kultainen pankki. Kultainen kunkki. Jos joku haluaa nähdä, miltä Kiina-ilmiö näyttää, niin se näyttää tältä. On siitä harvoja hetkiä taas, kun tuota... maistuis peltisämpylä, mutta... En mä kyllä lähde. $4 olisi tommonen craft beer siihen kylkeen. Vittu molemmat. Joo, mä tiedän kyllä mitä mä oon. I would like to try this orange ishi. Orange ishi. And a small hogari. Yes. Alkaa laskea ja... Mikä se oli? Oshiren. Orin Oshi. Orin Ishiitä siitä. Oikein tämmöisessä puupillissä kuivatulla. Sairaan raikas. Pikku hokkari siihen sitten kiilaks pieni. Viimeinen ilta, Phnom Penh. Suositeltiin tämmöstä ravintolaa kuin Penh 278. Ja tota, nyt testataan paikallista loklakkia. En tiedä. Vaikuttaa hyvältä. Erittäin siisti paikka. Hyvän näköinen keittiö. Hieno miljöö. Täällä on oikeeta pampuoksaa. Ja ei sitten pampu jotain juuria. Niin jäinen tuoppi. Ei mitään. Siihen otettiin carbonara kaverille testiin, että onko aito. Tää on tää loklakki. Otetaan maistelee. Näyttää itse asiassa ihan saatana hyvältä. Paljon maksaa? 5,50. Jaha. Täällä oli jonkun näköinen soosteri. Otetaan sen sitten. Aika vähän. Onkohan jäykkä? Jumalista. Nyt mä en tiedä mitä siinä, mikä maistuu. Musta vetpuri. Okei. Kambotsa pepper. Siis on niin, nyt kun sanoit, niin musta pippuri, joku sitruuna. En oo ikinä maistanut tämmöstä. Ihan, siis makupaletti aivan sekas. Mites liha? Otetaan tosta joku randomi. Ihan kaksi palaa. God damn it. Mhm. Tässäkin on joku ihan sairaan hyvä soosi. Mites liha ja lihoja, lihoja pepperi, pehoja lipperi. Jumalauta. En tiedä. Ihan saattaa hyvä. Nytte. Tää saakeli soosi, kattokaa. Tää oli siis niin saatanan hyvää. Ihan suoraksi sanottuna. Ei mitään järkeä, loklakke. Jännä, siinä oli kananmuna riisin päällä, siinä oli vähän vihreätä. Sitten oli näitä varmaan gumboed peppers. Hyvä tommonen soosi siellä pihvin alla riisiä. Tää saakeli ihan 6/5 ei riitä. 65/5. Pitikö ihan tilata uusi annos kastiketta? Kastiketta joo, pyysin toisen satsin, koska... Kallis oli kuitenkin. Niin, tollain vähän harmitti, kun siinä oli varmaan 200 grammaa lihaa ja... Ulkofilettä se todennäkö oli mureeta. Niitti kauhean riisi, vittu kananmunaa, hyvä soosi, kaljaa. Olis kai mennyt ehkä $10 koko paskaa. Annos oli 5,50. Mä en huomannut paljon kalja maksaa, ehkä dollarin tai kaksi. Mä lautan Kambodsaan.
hyvä tommonen jälkipippuri tulee vielä. Epäilin, koska annos oli sen hintainen, että onko se minkä kokoinen, että tuleeko siitä täyteen. Jee. Yeah. Tuli. Lähdetään monumentille tässä illan päkkäksi. Ää sinne. No se vaan. No niin, sähkö toi jolla siitä. Oho. Meillä on sieltä ohpeli saakeli paku. Ei kun Mersu se oli. No niin. Melkein sama. Mutta kun sinne päin sano mun. Missä on? Tää persauki siinä tässä kadulla asuu. Nopeasti katso sanoa Mersu, BMW, Mersu. Porsche. Sitten on tää. Tää. Rexton. Vuoroa vaan kävelet. Siitä vähän suolakalaa iltanäppäiseksi. Tänne. No thank you. Näki, että tänne... Pikku suolanäppäistä. Hyvä tota. Täältä ei ilmaa mitään. Aika kiva. Kylmä eikä kuuma. Kyymä. Kyymä. Vai kulma. Niin. Tätä on siitä pippurityömisestä tässä niinku... Nännikko vaan. Mieto vähän. Tänään katilla 70-vuotis sitten. Oh. Was? Aikonin jälkeen niin Kurussa kävelisi. Kaikkea erilaista nyt taas, et... Jumalauta. Mä näyttää sormella sitä kameraa tällä. Vielä. Joo, mutta kun noi pysähtyi kaikki tonne noin. Ja vittu. Siihen. Voi citizen. Ei oo drone tonne. Joo, ei oo. Tästä se nopee tää kampotsalainen numerolaskeminen. Niin. Vitoseen asti on silleen, että mui, pi, bai, buen, bram. Ja sitten ruvetaan meneen 5-1, 5-2, 5-3, 5-4, eli bram mui, bram bi, bram bai, bram buen, ja 10 on sitten dop. Ja dop. Sitten jos on vaikka niin kuin 16, niin on sitten dop, bram, bui. Dop, bram, bui. Joo. Ei siinä sit. Se muuten mikä on, niin täällä on roskiksia. Aika paljon katukulmassa. Kyllä joku. Se vaan odottaa niin, että se käy jossain. Joo. Onhan se korkea. Ei mennyt sinne voida täällä. Kyllä. Se vaan ylitti. Joo. Eikä olitti.
Sanos nyt, Topo, että mikä tässä oikein on? Se on monumentti. Keskellä. Rakennettu. 58 rakennettu. 58, niin oli. Minkä takia? Minkä kunniaksi? Mestari Topo. Itsenäisyyden kunniaksi Ranskan siirtomaavallan Ikeestä, joka tapahtui 53. Käydään kattoon tuo Inessiivissä. Seuraava lause. Purkaapas sinne pytty. Mikähän siellä mahtaa olla? Siinä on ihan komea tommonen. Kiitos. Nyt tulee yli. Siirtymäpäivä. Passit on kakattu. Täältä ei kyllä viitteis lähteä luksushotellista. Illalla käytiin uimassa. Täällä se hyljessä on kellua ja rauhassa. Aamulla käytiin tossa vielä pulahtaa. Niin... Jaksaa painaa tuonne hiekkapölysekaan sitten. Ja... Tämä Residence oli hotelli. Ei ole mikään ihan kuitenkaan sikakallis. Oliko $88 kaksi yötä kahelta? Kato nyt. Uimahaltaa, vittu, tuolla on salit ja kaikki. Ai että. Ja mitä nyt ollaan sitten yleensä? Tietysti ollaan asiapojat reissussa. Niin... Huone jätetään minttiin kuntoon. Siivoojille vähän tippiä. Täällä on tää tulodesi... Ymmärrätte, ettei täällä varmaan siivoojille ihan mikään kauhean kova tili on. Niin kaikki pikkusetut kun jättää, niin se on iso raha heille ja pieni raha meille. Siinä on joku pari euroa ehkä. Roskat tietysti nippuu. Pidetään Suomi-kuvaa, tiedätkö sillä lailla yllä. Ja kaikki on viimeisen päällä. Muistakaa hei sit jumalalta. Kaksinkertaisen... kolminkertaisen, nelinkertaisen varasen tsekkauksen, koska esimerkiksi kameramiehellä siellä niin toinen, mikä se body, korvo, Airpodi, niin se on nyt siellä sitten Vietnamissa. Se jäi sänky. Joo, et sillä lailla kannattaa tsekata. Mitäs vielä piti sanoa? En mä tiedä, vittu. Lähdetään liikkuun. Pogarisve! Ihan järkyttävä reissu alkaa tästä heti. Hello. We are good. Hello. I'm good, thank you. Thank you. We can maybe eat something small. Lock has been open. No niin, pistä.